Moi, mä oon Matias Kupiainen Stratavarjuksesta. Tänään ollaan täällä Tavastialla ja katsellaan vähän kamoja. Rockwayn porukka tuli tänne näin ja käydään vähän, lähdetään kitarosta liikenteeseen ja mennään vähän meidän backlinea läpi. Tässä on meidän, kutsutaan tätä meidän kitarboutiksi. Mulla on täällä kasa kitaroita ja sitten kasa Laurin bassot on täällä. Voitaisiin lähteä liikenteeseen vaikka tästä kaverista täällä. Mulla on tämmösiä Juha Ruokankaan suunnittelemia kitaroita. Niitä on nyt mulla useampia. Näillä mä oon soittanut viimeiset, sanotaanko semmoset 13-14 vuotta jo. Mulla on kaksi niin kuin täysin identtistä kitaraa, tämä ja sitten tämä. Tässä on erittäin simppeli tekniikka siinä mielessä, että mulla on EMG 81-85 mikit tässä, sitten 3-way toggle switchi ja pelkkä volume. Ainut asia, mikä nyt näissä kitaroissa silleen on erikoista, on itse asiassa tämä kaveri täällä, joka siis lukitsee Floyd Rosen. Ja mä pystyn vaihtamaan virettä kesken keikan. Se ottaa semmoisen noin sekunnin verran. Mulla on tää D-tuna-järjestelmä täällä, kun suuri osa kaikista uusista biiseistä on tehty sitten niinku drop-vireessä, että se on drop C. Ja sitten tosta mennään sitten drop D, siis normi D-vireeseen. Ja langattomina mulla nyt on tämmöiset uudet Shure-järjestelmät. Nämä on siinä mielessä mielenkiintoiset, että näitä ei vielä oikein ole kenelläkään muulla. Onnistuttiin saamaan Shurelta tosiaan tämmöiset uudet hienot järjestelmät. Eli normaalisti langattomat on jotain tätä kokoa, mutta esimerkiksi nyt tämä kaveri täällä on nyt mun langaton. Tämä ottaa kaksi kanavaa sisään ja sitten tämä syötetään taas meidän monitorijärjestelmään. Ja sitten se kitara DI-signaali tuleekin sitten mulle tuonne toiselle puolelle mun sitten vahvistimiin. Hyvä systeemi, ei paina juuri mitään. Niin kuin tosi tommonen lentokelpoinen setti. Tässä on tää toinen ruokangas, joka on niinku identtinen ton toisen kitaran kanssa. Ja sitten mulla on täällä yksi tämmönen musta. Tää pikkasen eroaa tosta valkoisesta siinä mielessä, että tässä on pikkasen kevyemmät materiaalit. Ja tää lukitussysteemi on tehty vähän kevyemmästä metallista, olisiko tässä jotain lentokonealumiinia vai mikä nyt tässä olikaan. Ja tässä kitarassa itse asiassa on EMG:n James Hetfield Signature mikit. Mä halusin vähän kokeilla jotain erilaista ja tämmönen nyt tästä tuli. Sitten mulla on vielä yksi samanlainen tämmönen musta vielä tuolla omalla studiolla, missä sitten voi aina vähän treenailla. Tähän kitaraan tehtiin vielä tämmönen pikku jippu, että mulla on kiinteästi tänne rakennettu viritin, kun ollaan pois lauteelta ja pitää virittää kitaraa, niin tää on ollut aika hyvä sitten tsekkaamaan, ettei tarvitse koko ajan olla sitten niin kuin virittimen luona. Ja mennään sitten eteenpäin kitaroissa. Tänään soitamme yhden slovarin, niin sitten se taas tehdään tämmöisellä Kodinin nailonkielisellä. Kanssa hyvin simppeli kitara, että tässä ei ole mitään niin kuin ihmeellistä siinä mielessä. Että tää kanssa samalla lailla, että tää laitetaan langattomaan ja langattomasta menee signaalit tonne mun järjestelmään ja siitä sitten front of housea. Ei ole mitään muuta vahvistusta tälle. Mennään sitten katselemaan vahvistin puolta, mitä siellä löytyy. Tänään kun ollaan täällä Tavastialla, niin tän on vähän sillä spesiaalikattaus siinä mielessä, että ei kamat ihan mahdu niin leveelle kuin oltaisiin haluttu, mutta tänään mennään tällä lailla. Eli mun kitara DI-signaalit tulee täältä, nämä kaksi kappaletta, ja sitten ne johdetaan tähän mun pää Quad Cortex-lautaan. Quad Cortexiin, eli mulla tänne menee nämä mun DI-signaalit, josta mennään ensimmäiseksi AP-switcheriin, mistä mä voin vaihtaa kitaran. Kitarasta mennään polytuneriin, sitten mulla on tuossa toi analogi noise gate tsuuli, Fortinin tsuuli,
Ja siitä mennään vielä Fortinin Roachiin, mikä sitten taas on mulla niin kuin jakaa sen D-signaalin sitten eri paikkoihin. Eli tässä tapauksessa nyt mennään Roachista mennään tähän quad-cortexiin, mikä on mun pää quad-cortex, mistä tänään tulee kaikki soundit. Ja sitten sieltä lähtee signaali vielä sitten tähän mun edessä olevalle quad-cortexille, joka toimii sitten sparena. Ja tää quad-cortex on nyt tällä hetkellä vain jo ainoastaan, että se käskyttää mun tätä pää quad-cortexia tässä mun vieressä. Periaatteessa mä voisin soittaa keikan sillä lailla, että mulla olisi tää vaan tossa mun nokan edessä, mutta tässä on nyt ollut taas useampi kuukausi, että ei ollut keikkoja, niin sitten mä vaan totesin, että parempi testaa koko järjestelmä nyt tässä näin ja tsekkaat kaikki futaa, varsinkin niin kuin midi-signaalit ja muut vastaavat on ok. Ja sitten Expressio-speduja mulla on tossa pari kappaletta. Tää toimittaa vahin virkaa ja sitten tossa mulla on volume ja ne menee sitten midin yli sitten tähän mun isompaan lautaan. Eli käytännössä kaikki toistuu, että se on niinku täysin identtinen soundiltaan noin kaksi quad-cortexia. Mulla tää homma toimii sillä lailla, että siis tää on niinku mun sparelaite. Eli jos mulla jostain syystä toi kuolee, niin mulla silti signaalit tulee tähän. Tää kaapeli pitää laittaa kiinni, niin sen jälkeen mulla signaalit tulee ja me voidaan siirtää XLR:t. Mulla oli vähän se, että mä halusin jonkun tosi simppelin niin kuin midilaudan tohon mun noka eteen, missä olisi vaikka silleen 4-5 niin kuin painiketta, koska yleensä nämä keikat menee silleen, että ei siellä kovin montaa soundia loppujen lopuksi niin kuin joudu vaihtaa. Mutta sitten mä rupesin miettimään sitä, että mä aikaisemmin soitin Fractalin Axie FX:llä, se kuoli aika monta kertaa. Sitten mä oon soittanut niin kuin täysputkinupeella, nekin on kuollut aika monta kertaa, niin sitten tämä nyt ei toistaiseksi ole vielä kuollut, sen verran uusi keksintö vielä, mutta mä luulen, että tos kun 10 vuotta sitä niin kuin nakkaa lentokoneeseen ja antaa sille kunnolla kenkää, niin kyllä se sitten jossain vaiheessa kuolee, se on fakta. Mutta et pitää olla joku B-vaihtoehto, että jos vaikka poveri kyrvähtää 2 minuuttia ennen keikkaa, niin mulla on joku vaihtoehto, että mä pystyn soittamaan sen keikan läpi. Ja sit mä päädyin siihen, että no hemmetti, minkä takia mä en käytä toista quad-cortexia, mä teen siitä vaan kopion ja mä käskytän midien yli sitä mun pää quad-cortexia. Eli käytännössä kun mä täältä nyt vaihdan presettiä, niin tuolla vaihtuu presetit, sitten mulla on skenessä pyörii vähän erilaisia kombinaatioita täällä. Tää on erittäin niin kuin simppeli siinä mielessä, että mitä tahansa mä teen täällä, niin se toistuu tuolla. Tässä on siis se kanssa silleen, kun me tehdään niin kuin suurin osa keikosta niin kuin lentokoneilla, niin joudutaan lentää keikalle, niin sekin kanssa silleen, se nykyiset painorajat on aika tiukat. Ja mitä vähemmän sun kamat painaa, niin se on yleensä niin kuin pitkässä juoksussa se on kannattavampaa. Ja esimerkiksi noiden kitaroiden taustalla oli, mitä siis Juha rakensi mulle sen Floyd Rostopperi-systeemin, niin sen taustalla on siis semmoinen idea, että mun ei tarvitsisi roudaa keikalle 4 kitaraa. Eli mulla olisi silloin 2 kitaraa normivireessä ja sitten 2 kitaraa droppivireessä, kun pitää aina olla spare. Niin noiden kitaroiden ansiosta mä olen lennättänyt vain ja ainoastaan viimeisen just 14 vuoden aikana vain 2 kitaraa mukanani. Ja mä pystyn soittamaan 1 kitaralla koko keikan, vaikka mulla vire vaihtuu koko ajan niin kuin biisien välillä. Ja tässä on vähän sama idea, että tämä matkustaa yhdessä laatikossa ja sitten tämä matkustaa toisessa laatikossa. Että jos lentokenttävirkailija päättääkin, että tämä jää syyniin ja se ei koskaan tule keikkapaikalle, mulla on silti mahdollisuus soittaa mun soundella sit keikka ja ilman sitä, että joutuisi jostain, tiedätkö, nyt joku ihme Marshalli tai joku Mesa pitäisi saada paikalla. Ja sitten väännetään hirveällä stressillä sitä soundia ja systeemiä, niin se ei ole kovin hauskaa. Mutta joo, tämmöinen systeemi tää. Sitten tuosta pää quad-cortexista mennään sitten front of houseiin, missä tapahtuu miksaus. Ja sendeistä lähtee sitten signaali mulle tänne taakse. Mulla on täällä tämmönen, nyt tällä keikalla mulla on täällä piilossa tämmönen Engelin 4x12, joka on stereomoodissa. Ja sitä ajetaan tämmöisellä
Matrixin GT800 päätteellä. Mitä mä tästä itse asiassa hain on vähän se, että antaa vaan semmoista niinku botnee lauteille, että on kivempi soittaa ja sitten pikkasen sustain, niin jos pitää saada feedbackkäämään kitaran. Tää ei ole mitenkään tolkuttoman lujaa ja sitten mä oon yleensä poistanut aika paljon yläkertaa tästä soundista, että se on enemmän semmoinen niinku botnekkaampi kaveri. Mut siis tämmönen kattaus mulla täällä. Ei tässä ole sen ihmeellisempää. Niin, hemmetti.